Nyt on ollut vähän rankkaa palaveria koko päivän. Hei, poika! Missä täällä on? Tyttö siinä, Suhon. Laittakaas joku semmonen kiva. Taas tossa kunnossa. Tekis mieli tehdä sulle Tequila Sunrise, mutta taidaanpa tehdä kuule pelkän Sunrise. Mikä se semmonen sunrise mahtaa olla? Se on kuule semmonen, että Se on varmasti jotain syötävää. jaksat pysyä hereillä siihen asti, että aurinko nousee. No mitä siihen sunriseen muuta tulee kuin aurinkoa? Siihen tulee vähän limeä, eli tämmöstä vihreätä aurinkoa. Sitten me laitamme sinne reilusti jäitä, että se aurinko vähän jäähtyy. Noin. Sitten me laitamme sinne auringon välistä appelsiinimehua. Jestas. Kuulostaa siltä, että seuraavaksi varmaan lisätään jo alkoholia, kun rupeaa olemaan noin kauheasti kaikkea tommoista hötkötystä ja pötkötystä kerta kaikkiaan siis. No tää on melkein, mutta ei ihan alkoholia. Muteman. Ginger beer. Noin. Ja sitten vielä tosta viimeistellään siihen se. Siis kertakaan onpa. Nyt kyllä näyttää hienolta. Missäs kohtaa se alkoholi tuli siihen? Siitä kun maistatte, niin varmasti löydätte sen alkoholin sieltä. Niinkö? No, mutta jestas, tämähän on... Siis, tämähän on ihan mielettömän hyvää. Mutta tuliko siihen sitä tequilaa? Ei siihen tällä kertaa nyt tullut. Siis onko tämä joku alkoholiton drinkki? Se on mocktail. No jestas, tämähän on niin hyvä, että... Noinkohan ne ois johtaja Suhosen kuppivuodet niinku pikkuhiljaa takana päin. Noinkohan. Stay tuned.